Heittää kiekkoa maalin eteen, siellä ei kuitenkaan omia ole, ja Metsäselle se ainakin poilee viivalle asti. Metsänen loistotarjoilu maalin eteen, siitä pääsee kerran ja toisenkin kerran kokeilemaan punapaidat, mutta ei tuota Ahon eikä Sillanpäänkään yritys ottelun avaus osumaan. Vajaa 3 minuuttia pelattu. Metsänen avaus laitaan, siinä antaa nopean trampoliinin syötön vaan Järventiin, ja Järventielle pelaa Isomustajärvi, mutta pikkusen jää selän taakse. Kinnari antaa karvausta, mutta ei riitä siihen, että kiekko pysyisi hyökkäysalueella. Kantola jää taklauksen alle, mutta saa pelattua kuitenkin viereen Järventielle. Aikamoinen kuvio KV-hyökkäyksellä, mutta ei saa tuosta Kantola kiekkoa sisään. Järventie, Kinnari, Kantola kolmikko pelaa kyllä aika kivan clip-clapin tuossa, mutta tulosta ei vielä tule. Järventie kokeilee nyt 2 kertaa maalin edestä, ei saa tuosta sisään Järventie pankkiin. Niiden viivojen, viiksien sisällä saa maalivahti pelata mailalla kiekkoa, mutta jos pelaa tuolla maaliviivan takana viiksialueen ulkopuolella, niin silloin tulee pelin viivyttämisestä 2 minuuttinen, ja näin käy nyt Pakarisella. Ei siinä montaa senttiä varmasti Pakarinen pelaa tuon viivan ulkopuolella, mutta kun sääntö on sääntö, niin sitä noudatetaan, koska muuten sillä säännöllä ei olisi mitään merkitystä, joten ihan aiheellinen ja oikea sääntö, ja sen jälkeen kiekko pomppii maaliin, ja se pomppii Markus Västilän luistimesta. Eiköhän tuosta Virtaselle maalimerkintä tule, oma maali tuo on KV:n osalta. Ja Pakarinen luo katsetta jään pintaa ja harmittelee tapahtunutta. Juha Virtanen vie kuitenkin osumallaan turkulaiset 0-1 johtoon ylivoimalla. Siinä nähdään, kuinka kiekko pomppii Västilän luistimesta lopulta sisään. Virtaselle siitä kauden 5. maali. Toinen Virtanen yhdessä Roope Rannan kanssa syöttö pisteille, eli Ranta ja Valtteri Virtanen. Sitten mennään Tuton toista ylivoimaa. Edellinen taisi kestää 27 sekuntia. Kunnes rävähti, tai en tiedä sitten, voiko sanoa, että rävähti, mutta verkosta löytyy, ja nyt siinä menee vähän vähemmän aikaa. Nyt ei montaakaan sekuntia kulu, kun kiekko löytyy maalin katosta KV-maalista. Ja tällä kertaa maalintekijänä on Virtanen, kuten edelliselläkin kertaa vaihdetaan vaan etunimi ja numero selästä, mutta pitäydytään Virtasissa. 2-0 ja maalintekijänä numero 9 Valtteri Virtanen. Levo, Ranta, Virtanen kolmikko pelaa kiekon. Niin saa siinä sitten Saloniemen Jartsen kanssa vaihtaa hetken kuulumisia. Jartse hoitaa sieltä Kangasniemelle oman kepakon käteen. Viimeiset sekunnit jäähystä. Kangasniemi tulee, hyvä veto, sen sylkee eteensä Aalto, ja sen jälkeen Kangasniemeltä kyllä maaginen tarjoilu maalin eteen. Ja lukemat 1-2 Santeri Sillanpään toimesta. Mutta joo, on Kangasniemeltä kyllä taidokas syöttö. Mies on kiertämässä maalia, mutta mitä vielä, pikkunäpy siihen maalin eteen, ja sieltä tulee Santeri Sillanpää, joka pääsee 3 tutopelurin keskeltä napauttamaan tuon tarjoulun takanurkkaan, ja lukemat 1-2 vain kiekko. No, käy sen taistelemassa kulmauksesta takaisin, sen jälkeen huono syöttö, ja siitä aukeaa Tutolle nyt joku 4-1 jo tällä menolla. Ranta, kun tarjoilee pieneen nyt siinä tilanteessa, pääsee kokeilemaan uudestaan, mutta sutii kiekosta ohi. Nyt oli Rannalla liikaa aikaa. Ei pidä antaa liikaa aikaa jääkiekkoilijoille, noin siinä äkkiä käy. Pela sisään, se menee kuitenkin ohi, ja Västilä ottaa irtopalan. Västilä maalin taakse. Nyt on KV:lla hyvän näköinen myräkkä päällä, ja Tuto viisikko on todella pienessä maalin eteen. Nieminen sutii kiekosta ohi. Ja lopulta Tuto purkaa siinä KV-neloselta. Yritys hänelle pelataan takakulmalle, mutta ei saa Ranta siitä pelattua sisään. Tässä Niemisellä on kyllä on kaikki mahdolliset avaimet käsissään nyt avata tuo lukko, mutta ei osu kunnolla kiekkoon siitä.
Kangasniemi, Ruusu Kangasniemellä takaisin. Hakanen menee sinne junnuaikojen kaverin viereen seisoskelemaan, mutta ei saa ohitettua siinä Aaltoa. Nyt on KV:lla kyllä kova mylly päällä. Tulosta ei vaan ole vielä tullut. Toimenpiteet suoritettu. Siinä nähdään jälleen kerran Kangasniemeltä maaginen tarjoilu siihen maalin eteen, mutta nyt ei saa Santtu Hakasen. Vääntää Hakasen kanssa maalin edessä. Kiekko pomppii nyt siihen Kangasniemen lapaan ja näin KV lähtee vasta iskuun. Markkula tuo yliviivan, toimittaa kiekon maalin takaa sinne Kantolalle. Kantola ottaa taklauksen vastaan ja loistavasti löytää Samu Markkulan takakulmalta. Markkula tasoittaa ottelun 2-2, kun 6 minuuttia ja 14 sekuntia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Näin nostaa Samu Markkula tehopisteensä 10 tällä kaudella. En tiedä, onko siellä sitten KV:n kopissa sovittu, että tehdään vain hienoja maaleja tänään. Markkulalta erinomainen peli maalin takaa. Seinä syöttö plankin kautta Kantolalle. Kantola ottaa siinä taklauksen vastaan Daniel Takkuselta. Kääntää kiekon keskelle ja löytää nappisyötöllä takakulmalta. Tasainen peli on nyt tasaisissa lukemissa. 2-2. KV on onnistunut kampeamaan tasoihin sieltä Tuton kahden maalin etumatkan jälkeen. Ja nyt on jo johdossa Santeri Sillanpää. Illan toinen maali, karat sisään. Tuomas Aalto syöttää siihen aivan eteen tuon viivatoimituksen ja Santeri Sillanpää se rinnassaan huusi vähän omiltaan, että pitää ruveta tekemään töitä. Ja näyttää nyt vain reilu puoli minuuttia edellisestä omilleen mallia, että tuosta noin käsi ylös ja hanska pyörimään. Ei siellä näköjään oltu päätetty kopissa, että tehdään vain hienoja maaleja. Tehdään kaikki maalit, on ehkä parempi päätös. Tili vielä molemmilla tältä kaudelta avaamatta. Aloitusvoitto jää KV:lle. Kangasniemi viivaa pitkin Kantolalle. Kantolan toimitus tippuu maalin eteen ja se on jälleen kerran verkossa. Vai onko sittenkään? Tästä mennään puhelimeen. KV tuulettelee siellä maalin edessä. Ja tämä lähdetään nyt tarkistamaan, kumpi vanhoista seurakavereista vetää pidemmän korren, Santtu Hakanen vai Tuomas Aalto. Joten lähdetäänpä vilkaisemaan videoita, meneekö kiekko maaliin vai ei. Ja jos menee, niin sitten on kyllä kohtuullisen tehokas reilu minuutti. Tästä nähdään, missä kiekko on. Se on aivan siinä ja tossa. Tästä kuvakulmasta täysin mahdoton sanoa, sinne se putoaa Aallon selän taakse ja sen sieltä kattokameran kuvasta tuo selviää sekunnissa. Ja maali. We have a goal, sanoisin tästä. Ei varmasti kestä kauaa, kunhan vaan videosignaali alakertaan tuomareille tulee. We have a good goal. Ei tarvi lähteä arpomaan. Siellä näkyy reippaasti valkoista kiekon ja maaliviivan väli. Vielä katsellaan videoita. Nyt näyttäisi siltä, että on discussion is over ja päätös on tehty. Sitten odotellaan, meneekö käsi kohti keskiympyrää. Kyllä menee ja KV iskee minuuttia 15 sekuntia. Kolmannen häkin Santtu Hakanen yllättää Tuomas Aallon ja kotijoukkue 4-2 johtoon. Siinä maalintekijä lähikuvissa, kauden avaus osuma. Minuutin ja 15 sekunnin jaksoa, jolloin KV iski 3 häkkyräistä. Aloitus vielä KV-alueelta, joten kyllä tässä kavennusmaaliin on mahdollisuus. Se kuitenkin purkautuu siihen, että Markkula nappaa kiekon keskialueelta. Ja nurin menee, mutta heittää kiekon päätyy ja se riittää KV:lle. 650-päinen kotiyleisö pääsee tiistai-iltaiselle kotimatkalleen voiton myötä.
Nyt myös Summeri soi sitten puoli minuuttia ottelun päättymisen jälkeen. Hyvä niin. Siellä joukkuetoverit käyvät Samu Pakarista onnittelemassa. Pakariselta hyvä peli tänään.